Teemu Tainio sanoi silloin, mä muistan meille, että jokainen teistä on niinku, tiedätkö, mahikset vetää tuolla jossain suurliigoissa ja AMA-jengissä joku päivä ja mitalle ja nimilehdessä ja näin. Mutta se sanoi, että hänen uran niinku hienommat hetket on sit niiden pelikavereiden kanssa. Mä sit tavallaan hiffasin sen, mutta en mä sitä silleen ymmärtänyt. Mutta nyt jälkikäteen sen kyllä tajuu, että kyllä ne siisteimmät niinku jutut on just ne, vaikka ne juhlat tai pelireissut tai jos on tapahtunut jotain hölmöä, hauskaa, tyhmää, tiedätkö? Ne on ne asiat, joita kyllä niinku muistaa.